Good luck siis. Se alkaa nyt. Shhh! Olkaa kaikki hiljaa. Nytkö päästiin pelaan? Mä sitten muuten kuulen sut vielä, että miten me muutetaan sut? Mä kuulen sut vielä. Joo. Joo, kuulet vielä. Kyllä kuulin. Joo. Okei, nyt mä koitan härissäni keksiä, miten mä pelaan tätä peliä. No mä varmaan oikein tein jotain. Ehkä, mä tiedän. Toimi. Sä oot vielä hengissä. Näköjään. Ei mulla ole mitään idea, mitä mä teen täällä, mutta... Pysy hengissä. Mhm, koitetaan. Nyt mä saan jotain. Joo, mä itse asiassa pelasin vähän tän tapasta peliä aikaisemmin. Se oli tommonen ilmaispeli, niinku toi Space Station 13. Ja tuli kaikenlaisia hemmetin klooneja vasta. Aivan pitäisi jostain saada happeekin. Niin. Mistä täällä muuten sais happe? Me ollaan hengissä vielä. Jaa, kaksi kuoli. Aha. Force disconnected. Mitä sä teit? Mä tiedän. Joo, tolla toi. Sä tulit, jei. Jau, jau. Tää on siis jonkun randomin peli vaan. Nyt tosissaan niin me voidaan puhua kahdestaan silloin, kun on tää discussion time. Jep. Ja idea on pysyä hengissä ja tehdä tehtäviä, jos et saa imposteri. Jos sä oot imposteri, niin tapa kaikki. Jep. Mutta älä jää sillä kiinni. Sillä toimii. Joo. Ja saat valehdella, vaikka sä et ole, että minä hänen valehtelen koskaan. Mä olen aina luotettava täti. Niin. Joo. Nyt hiljaa. No niin, katsotaas miten me saatais tätä peliä menee. Mä tässä aikaisemmin jo pelasinkin tätä kerran, mutta... Ei tästä nyt kauheesti tullut sillain mitään. Katsotaas miten tällä kertaa menee. Stabilize steering ja saada jotenkin, mä en tiedä miten se homma hoidetaan, mutta kaipa siitä, kun tossa menee. Pitäis vähän harjoitella enemmän tätä peliä, kun ajattelu. Tuo oli vähän hämärä tyyppi, kun tuo kiippaili jotenkin. Kyllä taas, miten me keksitte sitä tehtäväksi. Otan tuolta vaikka vähän, tosta saa ehkä bensiiniä mukaan. Tuolla. Oh, hello. Mä just sanoin sulle, että moi, miten menee. Jep. Oi. Kuollut. Enea. Rest in pieces. Where? It's white. Kyseenalaistetaan kaikki. Venttaaminen on siis sitä, että joku menee ilmastointikanavaan ja se pystyy tekemään pelkästään petturi. Et me muut ei pystytä. Joo. Randomilla vaan.
mä just nyt huomasin, että mä oon tota purple. Mun tähän tota imagoon kuuluu keltainen, koska banaanikeiju Heippa Määri, toivottavasti se et ollut sinä. Aha, okei, me voitettiin jotenkin. Yes, hyvä peli. Uusi peli. Next game se, again, tai jotain tällaista. Kiitos minun, me kaikki voitettiin. Ja pääsin jo. Kerkesit just. Kerkesin. Se oli 80 tuli hän. Joo. Hei, onko sulle muuten mitään niinku helppoa kutsumanimeä, koska mä totesin tossa, että joo, no. On vähän vaikea sanoa. Joo siis, no sä voit kutsua moikka rummiksi. Rummi, selvä. Joo, kaikki kutsuu silloin melkein. Murvelo moro. Rummi morjesta. Mitäs täällä on kaikilla? Meno päällä. Kyllä. Nyt kuuluu kaikki liian. Vittu, meillä on samanlainen putki aivan. Näköjään. Oi, aseet. Sori, tuli paha mieltä. What do I do? Joo, mä en tiedä ihan varmasti varmaan mitä tällä tapahtuu. Petturi tappoi hänet. Mitä? Onko kukaan epäilyttävää? Joo, mä tiedän ihan varmasti kuka täällä tappoi jonkun. En todellakaan ottanut randomisti ketään tuolta listalta. Ja äänestänyt häntä. Et sit äänestä mua, saakeli. Joo, en. Heippa, Purple Rain. Ei kuulitse tai? Voitettiin. No one was interested. Indeed, se oli tässä peli. On kuollut. Näköjään. No niin, ootkin. No, mä vähän. Siinä menee hetki ennen kuin löytää semmoisen kunnollisen tota, NS-porukan, joka on hyvä. Tää nyt on vähän tämmöstä, että porukka ei käsitä mistään mitään. Ja ei osaa skippaa eikä äänestää, niin joo, sit pitää tulee venaa ihan turhaa. Tulee vähän tulee tämmöisiä pelaajia. Very bad content. Yes, very bad. No one was ejected. No one. Weapons? Medbay. Okay. Okay.
täällä kuoli? Salapoliisitehtäviä. Secret Police. Kyllä, Detective Conan. Selvästi tässä on jonkinlaista käänteispsykologiaa. IDK saattaa syyttää jotakuta. Joo, mutta mites toi Purple Rain ja Nottinger? Tiedä. Very suspicious. Mä äänestän playeri. Don't play with my heart! Player was the impostor! Victory! Kokeillaanpa, yeah, pystyykö näiden samojen kanssa pelaamaan. Kudetama oli ainakin niinku hosti, ja se on vielä kummituksena tossa. Se ei lähtenyt mihinkään. Ja sen pelin äskenkin, niin jos vaan ihan... Jaas! Se. Mulla saattaa sit välillä tulla tämmösiä obnoxious screams. Jaa! No niin, meitä on kaksi. Meillä on putkiaivo, joka yhdistyy niinku samaa. I didn't kill him. With a pipe. In the med bay. I totally did not. I just stalked him. Mä olen jälleen keltainen! Jos. Sininen minä. Vaihdin taas hattua tosta. Toi niin. Hei. Arja. XRT SV tai S2VQ. Hierajam, yes! Alright! Kukaan ei oo käynnistymässä peliä. Nei. Osti meni lomaille. Mä kokeilen onnea, jos mä saisin olla tota keltainen. Tää on taas tämmönen nyyppä, joka painaa nappia, koska siinä luki use. Uff. Niinpä. Not pointing fingers here, Dave. Tää oli meemi, jota minä en tiennyt. Wow. Joo, se oli South Parkista. Ei se ihan Dave ollut. No, melkein kaikki tämmöset kommentit jo meemeä. Jep. Mä oon joskus levelly jollekin, että... Mä oon niin meemitietoinen. Jep. Paiko ai? Se meni skippiin, kun kaikki skippasi. Okei, onnea matkaan! Good luck, everybody! Mä
niin kuin oo tekee. Ja. Sä olit niin hiljainen. Tiedätkö vielä, kuka Petturi on? Mä ajattelin, että nyt mä oon tehnyt kaikki mun tehtävät, niin nyt mä voin vaan niinku chill. Blue was checking security, so he's fine. I'm fine. Jos sä painat tosta oikealta alhaalta sabotage, sä pystyt sulkemaan muun muassa ovia, sä pystyt myöskin tota, vaikuttamaan reaktoriin, sit sä pystyt myös käynnistämään tämän O2-hälytyksen. Ja sit sä myös voit sammuttaa valot. Joo. Sitten sä pystyt käyttämään noita venttejä. Mä en tiedä, että oot sä ihan varma siitä, että mitä sä pystyt tekemään. Mutta sä voit liikkua paikasta A paikkaan B helposti ja ilman, että kukaan näkee. Mutta porukka lähtee tosi helposti tota, epäilemään. Jep. Minä kummittelen! Oh no! Tekee huusua. The imposter is good. Voi mitä ideaa. Kato, joskus se on hirveen hyvä taktiikka olla vaan hiljaa ja äänestää kaikkia. Kameralla on kolme ihmistä, jotka sä käytännössä voisit käydä tappamassa ja syyttää niitä sitten. Vois olla. Joo, koska siitä ei tule mitään animaatiota, kun sä tapat jonkun sille muille kuin kuolevalle. Eli kukaan ei tiedä, kuka sen loppujen lopuksi tekee, mutta se on vaan niin kuin nämä syytökset. Jep.
Itse asiassa sä muuten häviät, jos porukka tekee tehtävänsä loppuun. Ja no, ei näyttäisi olevan hirveän montaa tehtävää ennen. Obi-Wan Kenobi on murhaaja. Hyvä! Heittäkää se pihalle. Bye bye! Onko sä spektaattorina vai? Joo. No. Tässä mä kommentoin sun peliä. Jep. Joo, tää oli aika hyvin nyt. Taas, kuka olis meidän seuraava saalis täällä? Tätä kaikki mennä tuonne yhteen nippuun enää sankkeen. Yksin tullaan ketään. Mutta mua ei koskaan puutettu sieltä. Yllättävän hyvä ensimmäinen impostor-kierros sulla, kyllä. Oli joo.